Eikö täällä on kylyä? Se on -30 Suomessa pakkasta ja seuraavana meidän pitää saada international käynti. Kansainvälinen pitää saada käynti. Kahto nyt. Täällä on lumityöt niin kolalla tehty puoleen väliin asti vaan. Nyt näytetään muille riftingikuskeille, kun tää on tää raktorijuttu kovaansa huuosa, että miten oikea raktori lähtee käyntiin. Ei voi olla totta. Ihan pakkasta. Tänään on pakkasta päivä. Katso, se on kylmä. Ja tätä ei ole käytetty moneen viikkoon. Kuukauteen jopa. Niin katsotaan, miten se lähtee. Yksi on semmoinen, mikä pitäisi olla, niin kato. Mulla uupuu tästä läppä tuolta pakarin päästä, niin siellä on vähän vodaa tuolla koneessa. Toivotaan, että se ei ole ihan ahtojääs. Jännittää. Voi tehdä niin kuin se Ville sanoi, että laitetaan tää jotain musiikkia. Odotusmusiikkia. Tää ei oo pikahehkuilla. Tehdään vähän niin kuin naksahtaa. Painapa sitä boosterinappia. Jääks sä kuule, niin se on niinku palamualta. Seuraavana mä senkin sitten lumihommiin, mutta niistä me ei tajuta kuvata. Jatketaan kuule sen jälkeen, kun mä oon lumityöt. Itse asiassa sen takia me tehdään lumityöt, että meillä mahtuu pojat tänne pihalle, koska eilen meillä oli värkkäyspäivä ja tuo piha oli niinku tukittu ihan 1000 täyteen. Niin sen takia tämä joutui laittamaan käyntiin. Kyllä lähti hienosti, toimii. Virta on loppu. Me testataan nyt niinku tämän maksimaalista toimintakykyä. Tässä on 3 mm alumiini ja tämä on reitattu 2 mm, niin nyt me nähdään miten se toimii. Se on vähän niinku laittais lämpimän veihten voihin. Onko näin? Viiva ei oo suora. Aika kevyesti se menne. Mutta kyllä se vähän kuitenkin kuulostaa siltä, että onko virta vähän? On puolet. Laita kakkoselle. Tää on vaan tuo pärinä nopeus. Niin, niin. No eihän tähän kerkeä mukaan, kun mä rupean tätä tykiä tähän, niin... Oho. Oho. Kyllä se vähän pistää vastaan. Täyttyy nopeaa tää säkki. Ja täällä ollaan putkityömaalla. Mitähän Ville sanoo? Ville ei sano mitään. Tehdään nyt tonne oikealle puolelle, vänkärin puolelle tuo putki, kun meillä loppui eilen materiaali. Niin, niin. On vähän eri väristä putkia. Joo, niin vänkärin puolelle tulee sininen ja musta sitten kuskin puolelle. Osataan kato kisapaikalla laittaneet. Tuo on kyllä viheri. Niin, viheri. Maalataan se siniseksi kyllä. Niin, niin. Se on saman malli. Se on just saman malli. No niin, nyt käydään jäähdyttämässä. Villellä asialliset villasukat. Kukahan on tehnyt? Varmaan äire. Kiiveri äire oli tehnyt. On siisti. Itse asiassa asiakkaalta osaa. Nehän on tevi villasukat. Ne on. Se on vähän niinkö sen virma. Onko tuo niinkö Ville virma? On. Mä yksin. Villeen yrityksiin. Osaa syyllinen siihen. Hei, mitä mittaa? Niin no, eikö tehdään samanlainen kuin se? Saanko mä nyt lämmittää? Eikö seuraava tai on tälle? Onko lämmitykset tehty? On tältä. Sitten kun tehdään samanmoiset 3 kappaletta ja puoleensa, niin... Meillä taas loppuu tuo materiaali kesken. Tässä oli firman viimeinen putki, mitä Villellä oli. Oliko näin? Oli. Joo, oli tämä putki. Onko läheskiä samanlaisen? Nyt loppu poveri. Mitättä? Ota mä pian pöytää. Mitäkö kokeilla vielä tuosta? Niin pienkö mä pöytää? Nyt. Itse asiassa kävin tarkastaakin tämän tuota, niin että... Elikkä rifting-autossa pitää olla ulkopuolella hätä tuon niin kuin, sammutus, päävirtäkytkin. Se pitää olla täällä vasemmalla puolella, täällä näin. Täällä kohdalla. Ja sitten siihen samahan kohtaan, Suomessahan ei ole vielä pakolliset sammutusjärjestelmät autoissa. Elikkä D-mekissä pitää taas, niin siellä pitää olla sammutusjärjestelmä autossa. Elikkä silloin kun mä lähden ajaan, niin mun pitää ottaa ennen sitä sokka pois semmoista sammutinpullosta. Se on itse asiassa täällä se sammutusjärjestelmä. Se on tämän näköinen systeemi.
Ja me hitsattiin sille äsken jo tuonne paikka, tuonne autoon. Se tulee tuonne vänkärin penkin taakse. Ja tämä on semmonen, että tänne tulee vaijeri kiinni tänne kahavaan. Mulla tulee toinen vaijeri tulee tuohon ulkopuolelle, tuohon päävirtakytkimen viereen. Toisen niistä kaapeleista mä laitan tuohon kuskin viereen sisälle. Ja toinen sitten tulee niistä olehen tuossa ulkopuolella siinä kuskin ikkunan vieressä. Niin me tehdään nyt sille sitä kiinniket. Onko tää koko ajan päällä vai mitä tää on? Se on koko ajan päällä. Vähän jännittääkö tämmönen. Kurkkumikki. Kutittelee kaulaa. Noin pystysä lähtee kyllä laikasta palaamaan. Joo, hyvä. Voitko sä tehdä mulle taas sinne suojelasi? Syö niin, että pärisee. Joo, nyt imeessä. On tuommoisia hienosäätöhommia. Hyvä olla semmonen laikka, mikä ei pure ollenkaan. Miten me muuten saatais tuo meidän pienen rälläkän laikkojen kulutuskurihin? Ei mitenkään. Niitä vaan menee. Meillä on nyt kaikki käytetty. Vai niin, tuo seuraavan laatikon. Joku, joka tekee metallitöitä. Tai joku, joka valmistaa näitä laikkoja. Niin, se voisi tarjota. Meillä menee rälläkän laikkoja paljon. Me ollaan käytetty nyt ja kehuttu niin paljon tätä kupitronia, niin me ei voitais kyllä jotakin muutakin laikkaa testata. Voisiko lame? Ei, lamellin laikkaa enää käytetä täällä firmassa. On semmoinen homma, että se on tämmöinen laikka aina, mitä käytetään. Mutta niin, se loppuko seinään, kun meillekin tuli pajalle nuo laikat, niin ei ole enää lamelle olla. Onhan se siis semmonen, että näitä pitäisi hommata muitakin kuin tätä, tiedätkö, niin kuin tätä, mikä on tehty tuommoista pihasorasta. P10. Niin. Niin, mutta... Et sitten niin, olisi niin hyvä, että tämä on niin monen hesti, kun tiedätkö, oikein haluaa jotakin semmoista pientä tehdä, niin sä laitat näin imaseaan sen kappaleen tuonne. Mutta jaa, ruvetaanpa testailemaan, että miten se lähtee sinne sovittuun. Elikkä... Sovittuun? Ei yhtään mitään. Pitäisikö ajaa tuosta pohjasta rälläkällä tuo? Mä en tiedä, mutta siis mun mielestä tää on tosi jotenkin, tää on vähän tökeerön näköinen. Miten tästä saisi asiallisen? Jos voinko me hitsata tänne päätyä, kun laivot jotakin, mutta tää on jotenkin mun mielestä tosi tökeerön näköinen. Jos sitä kato, tähän joutuu kaventamaan. Tämä kato tulee täältä tää osa. No meillähän on niin keviä peltiä, että mehän pystytään tämä vaikka leikkaamaan tästä veksi. Tuohon kohtaan ottaa vaan tuo toppari, mikä tuolla on. Mä enkaan kahtoisin, että kuinka pia tuo voi olla ensinnäkään. Siihen niin kuin... No pitäisikö meidän porata siihen nyt tämmönen sitten? Siihen voisi semmoisen jutun vaikka porata. Pitääköhän mehän joudutaan tekemään tuohon alempaankin se reikä. Sehän on vain tyylikäs, kun se tulee sieltä ulos. Niin. Tästä voisi sitten tehdä semmoisen kotelorakenteen, niin se olisi hienomman näköinen. Tää on vähän semmonen, tiedätkö, kun sä kahta sivusta, kun se on tämmönen. No en mä tiedä, jos se viimeistelee ja hivoo ja pyöristelee kulumat ja maalaa sen, niin... Sitten se on monta paljon rumempaakin paikkaa kuin tuossa. No on joo. Tuosta noin. Pitääkö noin paljon? No ei tarvi ihan ainakaan noin kierua tehdä. Kato ongelma! Tiedätkö mitä teet nyt? Ai käännän tämän näin päin ja alan vetää. Mä ehkä ainakin vaihtin eri suojalasit. Ei sulla muuta vaihtoehtoa. No on, mä vejän sinne. Tätähän on hyvä, niin tätä ei vahingossa tää kukkaan vejättä. Pitää ihan tosissaan haluta kyllä. Se on vähän siinä niinkö högöllä. Voisko tää... Siis tulisihan tuo tuolta, kun... En tiiä. Kyllähän sä käydä sit vetää sitten, kun ei sillä ole pullopaikalla. Mut sitä pitää tää vääntyä. Pitää kääntää tätä alas. Niin, kääntää sitä pellinkin. Pellin kääntä. Muutenhan se osuu niinkö hyvin. Ja mä vielä... Voi. Tähän on käännetty ensin toiselle päälle. Niin se laittoi sen porakon. Tuu. Niin, se oli sillä lailla. Ei ollut varmaan... Ei ollut lukittu. Ei ollut lukittu. Tää on vähän vaikea kääntää. Joutuu sorvata se alareihin. Häh? Mä ensikään niin tuosta kääntää sitä vai...
Eikö tätäkään tää tuonne? Voiko tää taipua niinkö ihan vai? Kyllä se näköjään voi. Sen pitäis kääntyä tuo alaspäin tuo. Tuo. Äsken taittu vaan tuo toon. Tappa tuostakin. Sä jäät vähän pienemmällä läpi. Lukihe sitten sen. Tuolla se meni. Jännä nähdä, miten käy. Ihme on, jos tämä ei tipahtu tänne. Ihme on tapaa. Se ei ollut, ei ollut mikään. Ei ollut minkäänlainen homma. Mä sanoisin, että se tulee sen verran, kun sen tarvii tulla. Eihän tätä tarvii niinku pois asti vetää täältä ikinä. Voihan sitä vähän taittaa alaspäin, jos haluaa. Tuo ottaa tuohon kulumaan. Mutta ei se ota, kun sitä painaa vähän alaspäin. Se on ihan totta. Sitähän voi vähän taittaa. Taittaa vielä vähän alemmasta. Täällä soi musiikki, että sä olet kuvat. Siinä on esteettinen kappale paikallaan. Ja... ihan viimeisempään. Tähän piti tehdä tuommoinen lovi, että siihen mahtuu pyyhkiä. Liikkuu. Tuohon tulee. Ei sitä tiedä vielä, että mahtuu se, kun ei ole pyyhkiä. Mahtuu se. Onko ne? Sitten otetaan tuosta 91 pyyhkiä. Tuosta puuttuu vielä reikä. Päävirta katkasi meille. Tässä on niin koko illan saavutus. Niin jo. Kovaat on kovii. Hei, tämä tekee nyt tämmöstä. Laitapa musiikki kiinni. Mä voin haastatella. Tai ainakin pienemmän. Elikkä, tässä S58 moottorissa on vanokset imu- ja pakoventtiilille, eli ne on säätyvät nokka-akselille. Niillä säätetään nokka-akselin ajoitusta sitä, että missä kohtaa se ottaa. Älä kuvaa tätä, kun tämä ei liity vanokseen mitenkään. Mutta tässä on myös Valvetronic. Ja Valvetronic on semmonen, mikä on tässä kohtaa moottorissa. Näin. Viljami, oot tarkkana. Tää on sullekin hyvä opetus. Tämä on täällä ja tämä moottori säätää, kun tässä autossa on periaatteessa kaksi imunokka-akselia. Se toinen on väliakseli siellä, joka säätää sitä keinuvivun, mikä täällä on, niin sen suhetta. Ja kun se suhe muuttuu, niin se nostaa eri verran imuventtiiliä auki. Niin silloin, kun tällä autolla ajetaan semmoista niin kuin tieajua ja sulla on pienet kierrokset, niin silloin on aivan turhaa olla semmoinen tosi iso nosto siinä venttiilissä. Niin tämä säätää sitä silloin eri. Mutta, because race car, eli me tehdään kilipaenkinen tähän, niin sillähän meitähän ei kiinnosta, vaikka se vähän nouseekin enemmän sieltä. Ja meitä ei kiinnosta, vaikka siinä olisi kulutusta enemmän tai jotakin muuta. Niin tämä lukitaan täysin niin kuin maksimiasentoon. Mä tiedän, osa on tehnyt vaan sillä lailla, että ne on jättänyt tämän vaan niin kuin tuonne ja pyörittänyt tämän maksimiasentoon ja antanut olla siinä. Mutta Vainionpää Antti oli tehnyt tällä just samalla lailla ja kertoi meille tähän vinkin. Niin tähän vingulla ajettiin tuolta sisälmyksiä pois. Ja tuolla itse asiassa, no ei varmaan näykään, mutta tuossa näkyy tuo reikä. Niin siellä pyörii semmonen kiekko. Ja me hitsattiin mutteri ja tämmönen laippa tähän päälle. Me pystytään sitten lukihteen se, niin me ollaan varmoja, että missään tilanteessa tuo ei pääse kääntyä sillä lailla tuo nokka-akseli, että siellä ei oiskaan yhtäkkiä nostua. Koska jos ei silloin nostua, niin silloinhan meillä ei ole myös tehoakaan. Teknurkka out. Joskus varmaan sitten kuvataan, kun revitään ne jouset sieltä käpäällä mäkkeen. Niin, näkee, että miten se toimii. Mitä siinä kävi? Mä en osaa sanoa, mitä siinä kävi. Mä rupesin laittaa tätä tänne paikalle. Jotakin tapahtui ja tämä, se imasi itsensä tuonne kiinni ja nyt se ei tuu pois sieltä. Kokkeilepa Vilja, me jää tästä, niin mä ruoan. Kato, lähtikö vähän tulee? Joo. Oi. Not good. Tämä moottori avataan vielä. Mitä siis? Mutta eihän se voi nyt voi tehdä sama. Periaatteessa se on nytten niinkö... varmaan nollakohdassa. Niin. Joo, nyt tämä menee tänne niinkö tämän kuuluskin mennyt. Siellä oli niinkö se olisi jotakin joustavasti ollut ja sitten se jousi lipsahti sinne. Joo. Toi joo ja se nyt se sää. No nyt mä kirjaan se sää jo maksimi. Se pitäisi sitten tökätä. Se on ollut niinkö, pitkään. Se on periaatteessa jäänyt niinkö maksiminostolle jotenkin jumiin. Ja sä pukkasit siihen, niin se imaa sen takaisin. Joo, se meni miniminostolle sitten. Niin. Miksei se tökkää? Nyt ei, mulla puutuu käsi jo. Ei nyt voi noin paljon olla. Se on tosi lyhyt se liike, mitä se menee kierrokselle. Kyllä mä luulen, että tässä jotakin tapahtui täällä. Hei, siihen tarras.
Joo. No niin. Hyvä. Ja nyt tuolla ruuvilla se lukitaan sitten niinkö... Onko tuo tarkoitus käyttää tuo... Kone auki. Tuota nyt jossakin vaiheessa auki. Oh. Mutta siis tuohan täytyy olla sitten, jos se on vaan niinkö tuolla lukkomutterilla säijätään niinkö lukkoon, niin se on aika tarkka, jos se on noin vähän liikkuu. Eikö se vaan vetään tappi? Se kato, siellä on tullut, on mä kahtunut, kato tuolla venttiilikopan sisällä, niin siellä on sitten semmonen toppari. Niin, että se vaan noin. Niin, se vaan, niin naps, sitten se on niinkö vaan maksimi. Ei samanlainen naps kuin äsken tapahtui, mutta... Ei, siinä oli joku HC-homma kyllä nyt. Siinä oli crazy. Jos tuolla on niinkö aattelee, niin kunhan sitä ehkä joutuu vähän vilaseen, että mitä sitä tapahtuu. Siis joutuuhan sen käyttää... Ennen kuin tämä käytämään moottori, niin muutenkin joutuu. Niin joutuu joo, mutta... Noi se on kato, se on kato näin selkeä se töppäys. Heti tuo. Niin ja nyt me tehdään näin. Kokeilepa sitten tuolta päästä. Tuon verran kirrataan. Hienosti hoidettu. Se toimii! Aikuttai! Kiitos Antti. Kiitos Vainionpään Antille. Kiitos kuuluu Antille. Vielä enemmän voisi kiittää, jos olisi tullut ja tehnyt tämän tähän. Neuvot saati. Kato! Ja se on siis hienoa! Onko se vähän niinkin tehtävä? On. Siis tuohonko... Siihen vähän... Pikku kitti! Vähän se huutaa semmoista. Pikku Matti mustat siihen. Ja. Paksusti puluverimaalia, niin mutta on toinen. Mutta ei passaa antaa Matille ja Tepolle tuota. Kun ei, se on kuule... Siitä tulee harmaa. Pajat riittää mustaa, niin siitä tulee punainen. Mitä? Suote, ja nyt täällä kehutaan hyvänä maalarina. Maali oli vaan huonoa, kyllä maalaus onnistui hyvin. Niin, niin. Onko tullut muuten yhteydenottoja nyttenkö? On, mehän tilaa se uuni. Eikö siinä kävi semmonen homma, kun Matti oli käynyt hakkeesta maalia. Se oli antanut sen auton, tai se antoi sen auton värikoodi. Se oli se maalin tekijäkin sanonut, että oli kysynyt, että minkä ikäinen auto, ja se oli semmoinen toistakymmentä vuotta vanha se auto, niin se oli se maalin sekoitteekin tuumannut, että olisikohan syytä tuoda se tankin luukku tai se, että niin ottaa siitä kameralla kuvaa, että se on voinut vähän haalistua tämmöinen hopia väri vielä. Matti tuumasta ei se ole, että vastaan väri, että ei se tässä niin justiin. Siinä oli sitten pikku heitto, siinä oli. Mutta ei voi olla kuitenkaan sillai, että jos se on ollut, niin ei se ole vähän haalistunut, että se oli eri värinen. Toinen oli taivaansininen ja toinen oli tiekkä mersuhopia. Kyllä mäkin sanoin, että on se. Sanoin, että se on vähän reilummin nyt haalistunut. Ei, mä en nähnyt. Niin sinä kävi. Joo, rauhat on nyt paikallaan. Kestää kahtua. Kestää. Ei. Ei. Testaa vettä. Kato on nyt. Eikö oo? Identtiset peilikuvat. Kyllä. Muita pitäisi nyt tehdä parikymmentä. Niin. Saa laittaa varaosaa hyllyyn bussin kyytiin. Kyllä, kyllä. Katsotaanpa kahtoa, onko vessa on tukos. Mikä vessakokoontuminen teillä on? Tää on vessa tukos. Lippusiimankin vetää nyt siihen jo. Jumaan, tsuik. Tähän saa tästä katon näin. Astia alle ja... Oh! Mika! Jätetäänkö se auki tosiaan tuo... Tuosta tuo... Pohoi. Ei tuohon tuu mitään. Eikö tuo jätetä noin auki tuo? Tuosta tuo pelti. Ei siihen tuu mitään. Ei tarvi autoa edes tunkata, kun välitykset vai? Niin joo muuten. Astian lentää vaan alle ja... Täältä yläkautta. Onpa näin. Ei oo hyppää siinä. Kyllä. Tosi käteen. Aattelin, että kätevi meet tuohon ja sitten sä pystyt niinku jalat näin tuohon ja sitten. Tulee harjoitella. Pitäis Matti mitä, on. Mitenhän, tuota, niin, mitenhän tukka pelisee? Joo, siellä on muuten lämmin. Siellä on... Jäikö meillä listaan tuota hommia vielä huomiselle? Onko syyläri alapää kiinnitys tehty? Ei. Vara! Otapa listalle sinne homma. Peräkontin kohdistus, eikö miksi sitä sanoo? Säätö. Vesilinjat kii. Sen voi tehdä vasta sitten, kun paisuntasäiliö on laitettu valmiiksi. Anturit paikalle. Sä oot nyt tehnyt kolmea erilaista käsialaa siihen. Ei tunnista kukaan tehdä. Mitä sitten, niin mä kirjoitan kaunalle. Öljyletkut. Miten teet? Miksi sä lopetit? Eihän sinä saa... Eikä niin, jos sinä saa...
Ei se. Ei se tuli kyllä. Öli linnun. Back to school. Pitäis olla semmonen vihko, missä on niitä, niin niitä viivoja, niin sehän pitää aina pysyä tietyllä viivalla. Mä lähden kotiin nyt, niin mä osaan kirjoittaa kaunolla seuraavan kerran, kun mä tuun. Mikä se, mikä oli se yksi? Bensanletkut. Bensaa on tuota niin, se ei oo kovalla. Noho niin, katsoppa mitä mä tein. Itse asiassa pitäisi näkyä täältä. Meillä ei siis ole semmosia oikeisiin ledeihin varaa, niin täällä on nytte ledivalo tuolla ja ledivalo tuolla. Hirviä hyödyllistä laittanut tässä vaiheessa, mutta itse asiassa meillä oli tänään, se ollaan siivottu kaikki S58-osat ja F22-osat tätä talliston käyty nyt läpi ja viety toiseen varastoon, mitä ei tarvita, koska tänään on se päivä, kun me pakataan tuo auto kärry. Siinä voi tulla vielä jotakin juttuja, että saadaanko me mahtuu tätä autoa tuohon kärryyn, mutta toivottavasti saadaan mahtuun kärryyn. Seuraavana huomenna aamulla lähdetään tosiaan menee Finger Motorsille ja siellä alkaa johtosarjasuunnittelu. Tai itse asiassa suunnittelu on alkanut jo tuolla taustalla ja mä oon nähnyt niitä suunnitelmia siitä, niin vaikuttaa hyvältä. Eli ne tehdään nyt kaikki kunnolla, joka helpottaa meitä se tulevaisuudessa, jos pitää vielä hakua tai jotakin muuta. Niin joo, vielä muistutuksena. Meillä on hyvästi mempereitä, on jo tukemassa meitä. Niin jos kiinnostaa tukea meitä ja nähdä videot ennakkoon, niin muistakaa liittyä memberiksi. Sitten jos liittyy siihen A-linkkuun jäseneksi, niin pääsee tuohon meidän Inside WhatsApp-ryhmään. Ei muuta, heippa!